Yhtenä yönä mulle tuli yksi jae ja sitten sen myötä alkoi sitten tulee kaikkea muuta. Ja se alkoi näin ja Jeesus sanoi heille, kaikki te loukkaannutte, sillä kirjoitettu on, minä lyön paimenta ja lampaat hajotetaan. Markuksen 14. luku ja 27. Ja sitten minä sisimmässä ajattelin, että mitä, että miksi lampaat hajotetaan, koska kysehän on hyvästä paimenesta. Ja sitten tuolla somemaailmassa oli tämmöinen uutinen, seurakunnan iltapäivätoiminta muuttuu tunnuksettomattomaksi. Seurakunta iltapäivätoiminnassa ei enää vuoden 2024 alusta alkaen toteuteta kristillistä kasvatusta. Kaikkia iltapäivätoimintaa kunnioitetaan perheiden ja lasten uskon vapautta. Käytännössä tämä tarkoittaa, että esimerkiksi ruokarukoukset poistuvat käytöstä. Kirkkovuotta ei seurata, eikä lasten hengellisiä lauluja ei lauleta. Ja sitten kun täällä lopussa on vielä, että seurakunnan työntekijät ovat kristillisen kasvatuksen asiantuntijoita. Ja tuo Raamatun jae ja Jeesus sanoi heille, kaikki te loukkaannutte, sillä kirjoitettu on, minä lyön paimenta ja lampaat hajotetaan. Kun Jumalan henki poistuu seurakunnasta, niin lampaat ei viihdy siellä. Amen. Ne etsii lähdettä. He etsivät Kristusta ja haluaa kokea semmoista vapautta, etenkin kun me elämme raskasta aikaa. Siinä mielessä raskasta aikaa, että ihmiset hengessään kokevat väsymystä ja uupumusta. Tässä on esille tuotu sitä, että on sellaisessa odotuksessa oikein. Me odotamme Herran ilmestymistä ja siellä kun Herra tuo esille sen, että me tulemme näkemään vielä suurempia asioita. Ja itse jotenkin vaan hengessä koen, että ne suuremmat asiat on se, että me nousemme hengessä yhteisrintamaan. Jumalan henki nostattaa omiansa, se piskuinen lauma. Se janoaa tulla sinne hengenlaitumelle lepäämään. Kohtaamaan elävää Jumalaa pyhässä hengessä. Ja Jumalan henki synnyttää jotakin meidän henkeemme, että sinne syntyy rukouksen henki. Amen. Sanomatto minun huokauksinkin, se huokaa taivaan isän puolen tällä hetkellä. Oi Herra, armahda tätä maata, armahda tätä kansaa. Varjele meidän maamme rajat. Amen. Me näemme, mitä pimeys saa aikaa, mutta me olemme valkeuden lapsia Jeesuksessa Kristuksessa. Ja se meidän hengen ihminen vahvistuu. Amen. Me emme katsele pimeyden tekoja. Halleluja, hän on meidän valkeutemme ja vahvuutemme. Amen. Ja kun me olemme heikkoja, hän on silloin väkevä. Herran henki meistä, kirkkauden henki nostattaa meitä ylösnousemusvoimaan. Ja kaikki sen lihan teot riisutaan meistä pois. Ja kun Jumalan henki alkaa riisua meistä jotakin sellaista. Kaikki te loukkaannutte. Herra alkaa lyömään paimenia, koska on kelvottomia. Kadonnut lammaslauma oli minun kansani. Heidän paimenensa olivat vieneet heidät harhaan eksyttäville vuorille. He kulkivat vuorelta kukkulalle.
unohtivat lepopaikkansa. Lepopaikka on jotakin sellaista, että siellä on ravintoa. Tulla Herran huoneeseen kohtaamaan Herraa, kokemaan veljen ja siskojen kanssa hengen yhteyttä, uskovien yhteyttä. Ja kun se alkaa, rakoilee, että sinne tuodaan kaikkia, että risti poistetaan seurakunnista, kirkoista. Lapset, mitkä on saanut kasvaa. Suomi on ollut kuitenkin kristillinen maa. Ne jää, kun me vartumme ja kasvamme, niin ne jää tonne meidän mielimme. Ihan sieltä ruokarukouksista asti. Ja nyt tulevat lapset, nuoret. Nyt on nuorison keskellä niin raskasta masennusta, itsetuhoisuutta ja niiden keskellä on paljon kysymyksiä. Ihmiset uupuvat ja väsyvät, ovat voimattomia ja he odottavat Jumalan lasten ilmestymistä omalla kohdallaan. Se ei voi olla kätkössä. Herra pukee meitä. Tässä ajassa sinä vaan ajattelet, että sitä ahdistuksen vettä ja leipää on tullut niin minun osakseni. Mutta Herra antaa uutta ja tuoretta. Jumalan henki synnyttää valtavan kaipuun kohdata Herraa. Nyt ei enää leikitä. Ei semmoista uskonnollisuutta, kuolleisuutta. Ei vaan elävää hengen todellisuutta. Kun se peura siellä halajaa, minun sieluni janoa Jumala, sinun sielusi janoa elävää Jumala, päästä lähelle hänen kirkkauttaan. Jumalan henki vaikuttaa sinussa tahtomista ja tekemistä ja niin rakkaasti, kun Jumalan henki pääsee tänne sun sisäiseen maailmaan. Sinä olet kuin unta näkevä, sinä ihmettelet, kuinka tuo Jumalan henki riisuu sua tästä maallisesta savisesta majasta ja sinua asetetaan Kristuksessa Jeesuksessa taivaallisiin. Amen. Hengen ihminen saa sinussa sijaa. Hengen ihminen nousee, hallelujaa, ylösnousemusvoimaa saa kokea tässä ajassa. Hän on tule Jumala, tulta minä olen tullut heittämään, sanoo Jeesus. Ja kuinka hän toivookaan, että se tuli olisi jo syttynyt. Syntyi jano tulla hänen pyhyyteensä. Ja Jumala on pyhä, vanhurskas Jumala. Ja monet tulevat kokemaan jotakin sellaista, että nyt ei leikitä. Nyt ei harrastella mitään uskonnollisuutta. Ihmisillä on aito jano. Pettyneitä, riisuttuja, hävästyjä. Ollut odotuksia, katteettomia lupauksia, vääränlaisia herätystä, väärää tulta. Mutta kun Jumalan tuli palaa, se on puhdasta, se ei krääsää. Siellä ei ole menestysteologian hajua. Jumalan henki alkaa paljastaa näitä tilanteita meille. Me emme huoli. Jeesus varoittaa, että lopun aikana tulee vääriä kristuksia. Monessa seurakunnissa täällä Suomen maassakin on vääriä kristuksia. Koristeltu kaunis Jeesus ristin puulla. Siinä se on. Ja varmaan järjestysmiehet tai talonmiehet ajattelee mielessä, että jos se voisi jollakin jakoavaimella veivata pois.
elävä Kristus. Usein olen sanonut sitä laulusta, vanha laulu, kun sinäkin puhuit niistä vanhan ajan lauluista. Hänet haavoistaan mä tunnen, jotka tähteni kolkatalla sai. Se on meidän Kristuksemme. Muilla Kristuksilla ei ole haavoja. Ne lupaa menestystä, yltäkylläisyyttä, kaikkea. Mutta kukaan ei halua olla osallinen Kristuksen kärsimyksistä, ottaa ristiä, kantaa ja kuolla itselleen. Mutta Jumalan henki tekee eläväksi, kun me olemme saaneet maistaa tulevan ajan voimia, Kristus täyteyttä. Me alamme ymmärtämään ja tiedostamaan, että Jumala on suuri, pyhä, kuluttavainen tuli. Ja me alamme kunnioittamaan myöskin veljiä ja siskoja pyhässä hengessä. Ne, jotka on täyttynyt pyhällä hengellä, jotka on päässyt tuntemaan Kristusta, hänen täyteyttänsä. Täällä Johanneksen evankeliumissa 10. luvussa Jeesus vastasi heille, minä olen sanonut sen teille, ja te ette usko. Ne teot, joita minä teen isäni nimessä, ne todistavat minussa. Mutta te ette usko, sillä te ette ole minun lampaitani. Minun lampaani kuulevat minun ääntäni, ja minä tunnen ne, ja ne seuraavat minua. Ja minä annan heille iankaikkisen elämän, ja he eivät ikinä huku, eikä kukaan ryöstä heitä minun kädestäni. Minun isäni, joka on heidät minulle antanut, on suurempi kaikkia, eikä kukaan voi ryöstää heitä minun isäni kädestä. Minä ja isä olemme yhtä. Te ette usko, sillä te ette ole minun lampaitani. Sopii myöskin tohen, kun Jeesus sanoo, että te kaikki loukkaannutte. Ne ei ole Herran todellisia lampaita, jotka ajavat Kristuksen pois seurakunnasta. Ne harrastaa uskonnollisuutta. Minun lampaani kuulevat minun ääntäni ja minä tunnen ne. Ja ne seuraavat minua. Me kuulemme hyvän paimenen äänen. Me olemme tottuneet kuulemaan, kun Herra puhuu. Ja jos siihen tulee jotakin semmoista vierasta, niin meillä tulee heti hengen naisteen semmoinen, että korvat särähtää oikein, mitä tuo nyt on. Mutta me emme huoli muusta. Ristiinnaulittu Kristus Jeesus, se on meidän Herramme. Ja ihanaa mua siunaa tämä, että hän on varsinkin uskovien vapahtaja. Täällä kun me kilvoittelemme ja kompastelemme välillä ja tuntuu, että tie käy hitaaksi ja raskaaksi, niin Jumalan henki muistuttaa meitä. Hän on varsinkin uskovien vapahtaja. Siinä kun saatana rusikoi väliä kiusaa minun, niin mulle nousee oikein, että hän on varsinkin uskovien vapahtaja. Hän on minun vapahtaja. Niin kuin paimen hän kaitsee laumansa, kokoaa karitsat käsivarrellensa ja kantaa niitä sylissä, johdattelee imettäväisiä lampaita. Jesaja 41. Ja täällä hebrealaisilla on hyvin, niin kuin tässä puhutaan näistä imettävistä lampaista, kuinka Herra huolehtii. Sillä jokainen, joka vielä nauttii maitoa, on kokematon vanhuskauden sanassa, sillä hän on lapsi. Pietarikirjassa taas te halatkaa niin kuin vastasyntyneet lapset sanaa väärintämätöntä maitoa, että te sen kautta
kirkastuisitte ja pelastuisitte. Pietari 2.12. Vähän loppu paperi kesken, kun mä laittan tuonne. Kirjoittelee väliin noita raamatulauseita myöskin ylös. Niitäkin sanajulistajia, jotka aina tällä ja näin, niin mä vähän olen helpottanut tätä näin. Mutta sitten korkeaveisusta nousi ihana jae. Vähän niin kuin kysymyksessä. Tässä on ollut kysymyksiä. Sano minulle sinä, jota sieluni rakastaa, missä laumasi paimenat, missä annat sen keskipäivällä levätä, miksi minä hunnutettuna joutuisin sinun toveriesi laumaan tuo korkeaveisu 1:7. Missä sinä annat keskipäivällä sen levätä? Kadonnut lammaslauma oli minun kansani. Heidän paimenensa olivat vieneet heidät harhaan, niin kuin luin, eksyttäville vuorille. Kulkivat vuorelta kukkulalle ja unohtivat lepopaikkansa. Ja se lepopaikka löytyy hyvin tutusta psalmista, paimen psalmi 23. Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Viheriäisille niitylle hän vie minut lepäämään. Virvoittavien vetten tykö hän minut johdattaa. Siis kun tuossa Jesajan kohdassa oli, että kadonnut lammaslauma. Ja kun oltiin viety eksyttäville vuorille ja oli unohtanut lepopaikan, niin se lepopaikka, mihin Kristus haluaa viedä, on juuri tämä. Viheriäisille niitylle hän vie minut lepäämään. Tuo Jumalan hengessä koettu lepo, siellä virvoitutaan. Herra on sinne johdattanut laumansa, että he saavat levätä ja saavat nauttia Jumalan hengen läsnäolosta ja tulla myöskin henkeen niin kuin saamaan sen ravinto, mikä sinne kuuluu. Hän ravitsee omansa. Hän virvoittaa minun sieluni. Hän ohjaa minut oikealla tielle nimensä tähden. Vaikka minä vaeltaisin pimeässä laaksossa, en minä pelkäisi mitään pahaa, sillä sinä olet minun kanssani. Sinun vitsasi ja sauvasi minua lohduttavat. Se ei ole mikään semmoinen, että vitsalla vaan lyödään ja sauvalla aletaan ojentautetaan, jos on semmoinen koukkusauva kaulasta kiinni. Ei se ole semmoista. Vaan paimen sillä sauvalla avaa tietä. Ja se on hyvä ase myöskin susia vastaan. Paimenen sauva. Sinä valmistat minulle pöydän minun vihollisten silmien eteen. Sinä voitelet minun pääni öljyllä ja minun maljani on ylitsevuotavainen. Eräs ilmestys, mä en muista sen saarnaajan nimeä, mutta luin jostakin kirjasta tämä, että sinä valmistat minulle pöydän. Niin sinne oltiin laitettu tulimuuri ja Jeesus aterioitsi. Oli valmistanut pöydän sieluvihollisen silmien eteen. Ja tiedättekö, mitä oli harmillista siinä näyssä? Sieluvihollista harmitti se, että se ei pääse kuulemaan lainkaan, mitä Jeesus keskustelee siinä, kun siinä oli se muuri ympärillä. Kattaa pöydän, siinä saa olla Jumalan lapsi, levätä, nauttia siitä, mitä hengen antin ja Jeesus antaa. Ja siellä Kristus täyteydessä hänen läsnäolossaan katettu pöytä. Ja siellä oli vaan voi katsella.
siellä se hurskas veli ja sisko keskustelee Jeesuksen kanssa, mutta minä en pääse ton tulimuurin lävitse. Näin Herra suojele ja varjelle ja näin Jumalan henki vie meitä Kristusta aina lähemmäksi. Sulaa hyvyys ja laupeus seuraavat minua kaiken elinaikaani, ja minä saan asua Herran huoneessa päiväni loppuun asti. Ja jotenkin lisäisin vielä tähän, että minä saan asua Herran läsnäolossa. Hänen läsnäoloon tulla. Sillä hän on meidän Jumalamme, ja me olemme kansa, jota hän paimentaa. Lauma, jota hänen kätensä kaitsee. Jospa te tänä päivänä kuulisitte Herran äänen. Psalmi 9:5-7. Hän on meidän Jumalamme ja me olemme kansa. Me ollaan niitä lampaita. Hän paimentaa. Me ollaan se lammaslauma, jota hänen käsi kaitsee. Ja tähän mun oikein pysähtyi ajatus. Jospa te tänä päivänä kuulisitte hänen äänensä. On niin paljon sora-ääniä ja paljon kaiken näköistä muuta touhuilua meillä. Mutta kuulla Herran ääni tänä päivänä. Kuulla Jumalan hengen puhuvan meille, että me emme enää halua viihdyttää lihaamme. Jos kirkon menot on sitä, että sinne kutsutaan jumalattomia ihmisiä laulamaan kauniita joululauluja, niin meidän henkemme ei sitä vastaan ota. Liha voi nauttia siitä hetken, mutta meidän henkemme janoaa elävää Jumalaa. Amen. Hengessä syntyneitä ihmisiä, jotka pyhässä hengessä laulaa, jotka ovat hengellä täyttyneitä. Ei se esitys tarvitse olla niin kaunista, mutta kun Jumalan henki asuu täällä. Ruumis, joka on pyhän hengen temppeli, erotettu Kristukselle, Jeesukselle. Me puhumme herätyksestä. Nuorena poikana sain vähän esimaista ja joku kokeneita ja ollut siellä 70-luvun lopulla ja 80-luvun alussa, mutta kun oli herätystä Suomessa, niin kolmen soinun ihme, kun soi seurakunnissa, niin niissä oli valtava pyhä henki. Mietitte jotakin Kristoforoksen ja Betelityttöjen ensimmäisiä kasetteja, ei niin missään hienossa studiossa oltu tehty. Mutta laulut puhutteli, niissä oli veren ääni, syntyi kaipaus tulla elävän Jumalan luo. Siellä on pyhä henki. Nyt kirkoissa kuolleet kuoret, kuolleet ihmiset, hengettömät ihmiset laulaa meille joululauluja. Kuvottavaa, kun yksi eräs tunnettu suomalainen iskelmälaulaja lauloi kirkossa, anna kaikkien kukkien kukkia vaan. Ja tiedättekö mitä? Pride-ryhmät ylistää ja tykkää. Onpas hieno laulu. Ja uskovaiset mukautuu siihen, kun on niin tunnettu kaunis laulaja ja tango kuningatar ja kaunista iskelmää, niin voi että kun minun lihani viittyy. Me ollaan raadollisia, me ollaan lihallisia. Mutta Jumalan henki synnyttää meistä kaipausta päästä lähelle Herraa. Jumalan henki herättelee. Heräjä sinä, joka nukut, niin Kristus palaisee sinua. Sinun henkesi elpyy, se huutaa. Herra, minä olen nälkynyt ja olen kuivassa erämaassa. Hengen sateet oli Herra lähetä pyydestäsi. Kostuta hengessä tämä maa ja anna Jumalan lasten syttyä tulessa. Sinä olet tule Jumala.
Me emme huoli muusta. Meidän lihamme on tyydytetty, se haisee saastalle. Mutta Jumalan henki tekee eläväksi. Amen. Ei liha mitään hyödytä. Amen. Mä olen semmoisessa tekohengitysvaiheessa, mutta ei silloin väliä. Pääsee, että Jumalan henki herättää meitä, elvyttää, nousta kuolleista teosta. Ja hän nostaa pyhässä hengessä ahtaalta avaralle ja pukee sit ylistyksen vaippaa. Ja sinä pääset kokemaan hengen todellisuutta, mitä Jumalan henki alkaa tekemään. Syntyy uskovien keskellä ihmeellinen hämmennys. Aletaan olemaan yksimielisiä, rakastamaan, välittämään. Tulee herätys. Täällä tapahtuu jotain, sydämen muutos. Ei enää katseta lihallisilla silmillä näitä ajallisia asioita, vaan katseemme on kultakaupunkiin, siellä missä lauletaan, kultakaupunkiin mun sydämeni kaipaa. Amen. Aletaan näkemään hengessä asioita, että meidät valmistetaan Kristuksessa, Jeesuksessa, karitsan häihin, taivaallisiin. Siellä on näkymättömät ikuiset asiat, mitä Jumalan henki haluaa meille tässä ajassa näyttää. Kuolla. Luopua monista asioista. Luopua kaikesta maallisesta krääsästä, mikä sitoo. Monet on niin puutteen alasia. Kasvanut, sanotaan, sotien jälkeen syntyneet. Etenkin he tietää. Ruokaa on ollut vähän ja sitä jollakin tavalla on koitettu. Oletko se, Paula, säilytetty siellä vintissäkin teillä silakoita tynnyrissä? Mm-hmm. Jotakin piti, että säilyisi kauan. Keksiä keinot, no suolaa. Tönkkösuola on oikein hyvä vai mikä se? Mm-hmm. Ja olisi jäi vissiin lihaa. Niin, mutta säästeliästi elettiin. Ja sitten kun on ollut niukkaa ja sitten kun vuosikymmeni on menty, niin sitten on täytynyt saada kaikkea kivaa ja mukavaa. Mutta sitten Jumalan henki alkaa riisua meistä tämmöisiä asioita pois, että minä en saa niitä taivaaseen. Ne jää tänne. Amen. Kaikki jää tänne. Ja hengen ihminen vahvistuu meissä, Jumalan henki vahvistaa meitä, irrottaa meitä maallisista siteistä ja asioista. Morsianta valmistetaan nyt! Amen. Se on puhdas, virheetön, valmis. Monet asiat sitoo. Mutta Kristus täyteisyys meissä, Kristus saa muotoa meissä. Me alamme näkemään, että turhaa kaikki, turhuuksien turhuus, niin kuin sanoisi aarnaaja. Me alkaa tulla se, että me kiinnymme Kristukseen. Hän rakasti ensin. Ymmärrän sen paljon parjattu Katrin Kulman. Hän jossakin puheessa sanoi, minun täytyy kuolla 1 000 000 kertaa. Mä melkeinpä asusta siellä meidän vintissä. Mulla ei televisio näy, mutta videokasettisoitin ja televisio mulla kyllä on. Pieni matka TV ja katsoin Katrin Kulmanin VHS-videokasetti. Oliko se Katrin Kulman Las Vegasissa. Hänen heikkoutensa oli koruttu. Ja moni näki siitä vaivaa. Mutta kyllä Herran henki tietää, mitä tekoa ihminen on. Mutta yksi asia, se kun hän sanoi, kuinka vaikeaa tulla eteen puhumaan mikrofonitaan.
että ei se ole lainkaan helppoa. Hänen täytyy kuolla sitä ennen miljoona kertaa. Ja siinä kun mä kattelin ja kuuntelin, niin oli niin kuin keihäs oltaisi lyöty minun sydämeni läpi. Kuolla itselle. Kuolla itsekkäistä ajatuksista, itsekkäistä toimintamalleista. Nähdä hengessä jokainen ihmisen arvokkuus Kristukselle, Jeesuksen veren hinta. Nyt tulee se kaikkein kipein sana, mikä koskee sinua. Rakasta lähimmäistäni kuin itseäsi. Niin, mutta mä joudun luopumaan niin paljosta. Mä haluan pitää se itsekkään ajatusmallini, totutut tavat. Olen nähnyt niin paljon, just kun kerroin siitä puutetta. Joku on nähnyt jopa nälkää. Tässä maailmassa ei pärjää, jos ei mennä kyynärpäät edellä. Työelämä, haasteet, kaikki on sellaista, että tässä on pakko yrittää jollakin päällä jotenkin saa kepluteltua itsensä eteenpäin. Tämä on niin totta. Me elämme siinä. Se on ihan ymmärrettävää. Kyllä Herra ymmärtää. Näkee, että me ollaan vajavaisia ja tämä on armoton, kylmä, rakkaudeton, kova maailma. Onko Jumalan henki avaa meidän ymmärrystä, että meitä irrotetaan tästä ajallisesta taivaallisiin. Kristus meissä alkaa katselemaan täältä meidän silmien kautta. Ja meidän henkeemme syntyy semmoinen todella valtava herätyksen jano. Näky hukkuvista sieluista kadotettu menee helvettiin ilman Jeesuksen verta. Pyhä Henki irrottaa meitä itsekkäistä toimintamalleista ja tavoista itsekkyydestä vielä lähemmäksi Kristusta. Ja tiedätkö, mikä on ihaninta ja ihmeellisintä tuossa vaiheessa, mitä Pyhä Henki tekee meissä? Kiintymys. Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Kaikki on hänen kädessään. Kaikki tai ei mitään, laulaa Pekka Simojoki. Kaikki on hänen kädessään. Ja kun Jumalan henki saa hallintavaltaa meissä, me alamme näkemään ja tuntemaan asioita eri tavalla. Kovassa liitoksissa se hengen ihminen ja lihan ihminen, ne kamppailee ja taistelee koko ajan. Liha sanoo ei ja henki sanoo kyllä. Liha sanoo ei kiitos ja henki sanoo kiitos. Hengellä kuolettakaa lihan teot. Se on pyhä hengen työ meissä. Jotakin tämmöistä olen kokemassa ja näkemässä. Että seurakunta, se piskuinen Kristuksen lauma, Jumalan henki on irrottamassa meitä koko ajan tästä maailman vetovoimista, niistä asioista, tottumistavoista, kaikesta, mihin me ollaan kiinnitty ja jääty kiinni. Ymmärtäkää yksi asia. Tämä ei ole mikään syytöspuhe sinua kohtaan millään tavalla. Että kun on sitä ja tätä. Ei vaan kysymys on siitä, että oletko sinä kiintynyt Kristukseen? Oletko antanut pyhälle hengelle hallintavallan? Kyllä hän huolehtii meistä. Ei hän jätä heitteille. Ei pyhä henki ole ilkikurinen. Me ollaan vähän semmoiset, että me laitetaan kampoihin. Mutta sitten kun Jumalan henki alkaa riisua meitä, me tullaan häpeissämme Kristuksen eteen ja
Pyhä Henki vaikuttaa meissä tahtomista ja tekemistä, niin että me alamme lukemaan kaiken roskaksi Kristuksen tuntemisen rinnalla. Minun haavani on se, että on myös sinun haavasi. Sinä tiedostat ja tiedät asioita. Sinun henkesi on vastaanottanut asioita. Jumalan henki on kasvattanut, opettanut sinua ja alkanut irrottaa. Mutta sitten toteat niin kuin Paavali, voi minä viheliäinen ihminen, kuka pelastaa minut tästä kuoleman ruumista. Aina ne samat tottumukset, mitkä on saatu vanhemmilta, ei ole mistään semmoisesta, että niitä nyt laiminlyödään tai pilkataan millään tavalla. Hekin on kasvatettu siihen ja heidän isänsä ja äitinsä ja aina mennään sukupolvesta sukupolveen taaksepäin. Se on elämäntapa. Me vaellamme ja kuljemme lihassa ja on lait olemassa, mitä me täytyy noudattaa. Ja me ollaan tämmöisiä. Mutta Jumalan henki irrottaa meitä Kristuksessa. Meidät on asetettu Kristuksessa, Jeesuksessa, taivaallisiin. Ja ajattele, kun tämä semmoinen profetaalinen henki oikein laskeutuu tänne ylle. Aletaan niin kuin kokemaan hengessä, että nyt täällä on profetian henki, Jumalan henki. Jumalan henki elvyttää, vie sua virtoinensa lähteelle. Sinä vahvistut pyhässä hengessä. Ja se on se kipupiste. Itse olen kokenut, voi että kun minä tiedän asioita, mitä hyvä paimen puhuu. Mutta yksi on ihana lohduttava asia. Me emme voi tehdä mitään ilman Kristusta. Ei Herraa tarkoittanut, että me aletaan suorittamaan ja väkisin yrittämään mitään. Sä voit kokeilla ja huomaat, ei tullut mitään. Mutta yhden asian me jokainen voidaan tehdä. Sanoa Herralle, minä annan sinulle luvan. Pyhä Henki, tee sinä työsi minussa. Ja Jumalan henki, kun tuntee ja tutkii kaikkia tietää, niin ei tee virheitä. Liha on vähän sen semmoinen, että se narisee ja kiukuttelee. Se on ihan normaali, koska me ollaan lihassa vielä kiinni. Mutta mua siunaa, että tässä ajassa Herra antaa meidän maistaa tulevan ajan voimia ja tuntea, että hän on pyhä, todellinen, tulee Jumala ja hän täyttää myöskin tulella. Se pitää vaan syntyä sinussa se jano, että sinä alat janomaan. Siellä iltarukouksessa, kun yöllä menet nukkumaan, painat pään tyynyyn, niin pyydä tätä Herralta tosissaan. Herra, täytä minut tulella. Minä olen siitä esimerkki. Jumala on täyttänyt minut tulella monta kertaa. Se on hirveän erilainen kokemus kuin Pyhä Hengen täyttä. Hän on tule Jumala. Sinne tulee hänen pyhyyteen, riisutaan kengät pois jalasta, se paikka mihin astut on pyhä. Ja siinä, jotka tuovat valheherätystä tähän maahan, he tulevat pettymään, koska ensinnäkin Jumalan tuli on puhdas. Puhdas palava pensas. Se ei krääsää. Herra tuo pyhyytensä. Ja kun Herra tuo pyhyytensä, ja me saamme maistaa Herran hyvyyttä, me emme huoli muusta. Me emme lähde vääriin virtoihin, vaan me halajamme niin kuin peura tulla lähteelle. Täyttykää hengellä. Se on siellä tulee käskymuodossa.
viisaat kirjanoppineet osaa se paremmin sanoa, mutta se tulee käskyn muodossa. Täyttykää pyhällä hengellä. Ja siihen Jumalan henki vie meitä. Tällaisia ajatuksia mulla on ollut tänään ja en tiedä, mulla on vielä puolet täällä puhumattakin. Mutta se ajatus mulla on kuitenkin, että olen aina sanonut, tai usein olen sanonut näin, että pyhän hengen mittainen puhe. Jos tuntuu siltä, että ei ole mitään annettavaa, niin ei silloin väkisin ruveta tuomaan mitään. Mutta tämä, että jäisi sulta tästä tilaisuudesta mieleen, että määrätietoisesti alat rukoilemaan ja janomaan Herran läsnäoloa. Maksoi, mitä maksoi. Aamen. Sen verran, jos sulla ei ole kerran mitään enempää puhuttavaa, niin kysyisin tässä, että miten että ei voi väkisin täyttää siis pyhällä hengellä, että miten siellä uudempikäännössä sanoo, että antakaa hengen täyttää itseään. Sähän annot jo vastauksen, antakaa hengen täyttää itse. Sehän on kamala, jos me ruvetaan väkisin humppaa, tulee, voidaan me laulaa, tulee pyhä henki, mutta onhan näitäkin, jotka laulaa Yes Lord, Yes Lord, Yes Lord, Yes Lord, Yes Lord, eikä mitään tapaa. Hokevat mantraa. Mutta Jumalan hengen pitää synnyttää meissä sen jano. Sitä sinä voit rukoilla, Herra. Anna mulle jano. Joka janoaa, niin tulko. Se on Jeesuksen sana. Jeesuksen sana meille. Tästä mun elämä on lähtenyt liikkeelle. Mun rukouselämä, mun uskonelämä. Mä olen janonut. Herra, kun mä olen tylsä ja kuiva ja surkea ja olematon ja voimaton matkamies maa ja niin poispäin. Jokaisessa meissä tämmöistä löytyy. Sitten oikein marinoidaan vielä siinä itsessään. Mutta se, että rukous on sitä pyhä henki synnytä minussa se kaipaus ja jano. Ja silloin Jumalan henki tekee sen meissä. Me annetaan lupa pyhälle hengelle. Ei laiteta sille sääntöjä eikä esteitä. Lopuksi vielä yksi ajatus. Jossakin tilaisuudessa, joku jossakin päin jo kertoo, tämä on varmaan tuttukin monille, mutta jo eräs nainen kertoi kuitenkin, jossakin teltalla, siitä on niin pitkä aika, en oikein tarkkaan muista sitä tilannetta, mutta sanoi, että hän oli tuolla jossain, olkoon vaikka Lapin läänissä, kuitenkin kaukana, ja hän oli päättänyt näin, että ei. Minä menen nuriin. Tämä varmaan pidän molemmat kantapäät maassa. Mutta Jumalan henki heitti hänet kyllä sillä lailla. Toinen tapaus oli sellainen, että ruvettiin neuvomaan ikään kuin pyhää henkeä. Kun minä menen sinne rukoiltavaksi, niin Herra tee sitten niin ja niin ja niin ja niin ja näin. Sitten kun Herra teki toisin, niin siinä kävikin sillä, että hän koki, että hän tuli oikein nöyryytetyksi. Kieriskeli ja naureskeli niluja, että häpeissä ylähti pois. Hän säännösteli pyhää henkeä. Älä vaan pyhä henki tee mun mitään sellaista. Sitten Jumalan henki teki just toisin, mitä hän ajatteli. Hiljaisesta ihmisestä tuli naura, vapautunut hengen täyteen. Mutta tämä on se pointsi, annetaan pyhälle hengelle lupa, ei ruveta ohjailemaan pyhää henkeä. Niitäkin kokouksia mä oon nähnyt, missä julistaja opastaa pyhää henkeä vähän, että kaataa, ottaa ottaista kiinni ja heittää lattialle. Auttaa pyhää henkeä, ei se niin toimi.
jolla Jumalan henki huolehtii ja tekee työtä meissä.